Tässä on tipon. Miten meni koe? Selvä. Eikä kyllä muu. Jaa, tässä seurasi vielä. Okei. Se ei ollut ihan peristä. Tosi vaikea. Mun mielestä semmoistraisia on. Joo. Mä olisin varmaan osannut sen, mutta onko jaksanut. No, mun päästä se oli vaikea. En mä tiedä. Se meni niin, vaikutti niin laajalta. Mulla se printtaa oikein, mutta se vaan printtaa toimivuus ja mitä ehkä sitä saa jonkun verran lisää. Se ei, jos siihen lisää jotain juttuja, se ei automaattisesti varmaan pidemmän ne arvoja. Otitko kuvaa kääntyä? Tai mä ajattelin, että lippeen ja se on vielä pari päivää aikaa vaan koko arvo. Mä tein sen oman reseptin, jos tulee sen isollisen. Hey guys, Yeah, hello? what is this? Can you please explain to me? There is any pork or something? I think it's vegan. Okay, then vegetable, something I'm like pretty sure it's vegan. that. And it is also vegan. It's fish. Fish, oh then it's okay. Oh, And what is this? it's Chicken noodle soup, something like that? chicken noodle soup. Okay. Äijä puhuu maisuudesta. Elää jaksa. Voisin mä puhua parempaakin, mutta kun I need to show student card?